Moikka! Tänään pääsette leipomaan mun kanssa näitä herkullisia kaurasämpyläruutuja. Mun tytär käyttää tätä samaa ohjetta ja se tekee semmosia niin kuin tavallisia sämpylöitä, jotka käsin pyöritellään ja laitetaan. Mä laitan siitä linkin tuohon alle, niin voitte käydä katsoa, että miten mun tyttö toteuttaa tätä samaa ohjetta. Nää on helppo tehdä, suht nopeita ja erittäin hyviä. Tarvitset 5 desilitraa maitoa, 1 teelusikallinen suolaa, 2 ruokakalusikallista sokeria, 3 desilitraa kaurahiutaleita, 1 pussillinen kuivahiivaa, noin 9 desilitraa jauhoja ja 50 grammaa margariinia. Tällä kertaa mä käytän apuna tuommoista yleiskonetta, eli mä tähän kulhoon laitan ensin ne ainekset, jotka mä ensin sekoitan ja sitten lisällään vähän jauhoja myöhemmin ja sitten lopuksi laitetaan toi rasva. Mut katsotaan. Ensimmäisenä mä laitan tänne vähän lämmitetyn maidon, eli et se ei ole ihan semmoista kylmää. Sitten suola, sokeri, kaurahiutaleetkin mä laitan tässä vaiheessa kaikki. Kuivahiivan. Ei ehkä ihan oikeaoppisesti mene, mutta näin mä tän teen. Aika iso osa jauhoista. Ja sit mä laitan tän pyöriin tuohon yleiskoneeseen. Lisäilen sitten jauhoja ja rasvaa hetken päästä. Taikinakoukku paikalleen. Tää onnistuisi kyllä käsinkin, mutta mä haluan päästä helpolla. Nyt alkaa tää taikina olla tämmönen kiinteä möntti. Mä lisäsin siis sinne vähän jauhojakin enemmän. Ja sit mä laitan tän rasvan. Noi loput jauhot. Nyt on kaikki aineet siellä ja sit vielä hetken aikaa pyöritellään. Sitten koska mä teen tällä kertaa sämpyläruutuja, niin mä oon ottanut tämmösen kivan kokoisen vuon. Tän voi myöskin tehdä ihan suoraan tolle tavalliselle pellille. Sitten mä laitan tähän leivinpaperin, muotoilen sen tähän hyvin. Sitten taikina sinne. Otan pikkusen jauhoja tähän päälle. Näin. Nyt on taikina paineltu tänne vuokaan. Ja sitten mä jaan ne ruuduiksi. Eli mulla on tämmönen taikinakaavin. Tän voi tehdä vaikka ihan veitsellä tai millä vaan, mut mä laitan siis ihan tälleen, painelen tänne urat ihan tonne niinku pohjaan asti. Noin. Nyt mä laitan liinan päälle ja annan sen kohota. Nyt on taikina kohonnut tässä rauhassa ja sit laitetaan vaan sämpylät uuniin. Nostin just nämä sämpylät tuolta uunista. Ne on saanut ihanasti väriä pintaa ja sitten nostan ne täältä vuosta. Tää on kyllä tosi kuumaa nyt, että olisi hyvä antaa vähän aikaa jähtyä, mutta siis nämä on ihan tälleen, nämä sämpyläruudut, niin tälleen. Nyt on upponen lämmintä teetä ja uunituore lämmin sämpylä, jonka päälle toi voi on ihanasti sulanut. Ootas mä testaan. Ihan on niin hyviä kuin muistinkin ja niin kuin on tullut joka kerta. Näiden kanssa on vaikea epäonnistua. Mukavia sämpylähetkiä teillekin. Nähdään. Moi moi!